DTN toimitusjohtaja Hannu Martola. Q2-raportti on nyt ulkona. Kerrotko ensin vähän tuloksestanne? Joo, kiitos. Toinen neljännes niin meni aika lailla koko yhtiön kannalta meni meidän suunnitelmien mukaan. Meillä oli ihan hyvä kasvu, 13%, saatiin myyntiä 27 ja vähän päälle miljoonaa euroa ja liikevoitto oli kanssa tavoitteen mukainen 17, vähän reilu 17% ja sinne mielessä niin ihan hyvä neljännes. Niin lääketieteen puolella tuli ilmeisesti niitä negatiivisia yllätyksiä, kun toinen segmentti menikin paljon paremmin. Kerrotko vähän, mitä tässä on taustalla? Joo, siis meillä, että jos ajattelee, yhtiö meni aika lailla suunnitelman mukaisesti, mutta sitten näiden liiketoimintayksiköiden välillä oli jo sitten vähän enemmän dynamiikkaa, eli turvallisuusyksikkö kasvoi enemmän kuin me oletettiin, yli 20%, ja sitten lääketieteen yksikkö niin odotuksien vastaisesti niin myynti putosi sen noin 12%. Ja siellä oikeastaan, niin kuin, jos katsoo, että mistä se sitten meidän niin kuin, tietojen mukaan niin kuin johtui tämä lääketieteen myynnin putoaminen, niin oikeastaan kaksi asiaa. Yksi on, että markkinat pikkusen on varovaisemmat selvästi, ehkä se on näitä sitten tariffia, geopoliittisia asioita, ja toisaalta sitten meidän asiakkaiden toimitusketjussa niin on selvästi myös ollut niin kuin muutoksia, eli onko se ajettu sitten varastoa tai tuotantoputkia pikkusen alemmas. Ja täytyy muistaa myös, että tämä viime vuonnahan tuli nämä uudet tariffit voimaan, jotka vaikuttaa näihin meidän tuotteisiin. Ja ne aiheutti myös sitä, että isot yhtiöt siirsi valmistusta Kiinan ja Yhdysvaltojen välillä, ja sellaisiin aina liittyy se, että silloin ajetaan myös vähän varastoja ylös, jotta voidaan tehdä tuotantosiirtoja. Ja voi myös olla, että tällaiset on nyt sitten vaikuttanut, että tavallaan se on sitten viime vuonna vähän noussut ja nyt sitten vähän sulannut. Että nämä on ne tekijät, mitä me nähdään, jotka siihen. Ja sitten kolmantena vielä oli tämä meidän erään suuren asiakkaan niin kuin tuoteperheen oikeastaan myynnin lopettaminen, ja se tapahtui pikkusen aikaisemmin, kun me oletettiin, että se tapahtui jo toisen neljänneksen niin kuin puolella, kun se piti alkaa vasta kolmannella neljänneksellä. No onko nämä näkymät suunnilleen samalla tavalla jakautuneet näille liiketoimintayksiköille? No siis pitkän aikavälin näkymät nähdään edelleen yhtä vahvat, siis lääketieteen kasvu noin 5%, turvallisuus tällä hetkellä 6%, teollisuus 5, eli siinä mielessä niin kuin selkeät tarpeet on olemassa. Toisella vuosipuoliskolla kyllä nähdään toisaalta, että lääketieteessä on pikkusen niin kuin pehmeyttä, kun taas sitten varsinkin meidän liiketoimintakannalta niin kolmas neljännes näyttää nyt vahvalta tietokonetomografian puolella, eli turvallisuuspuolella siis nämä uudet lentokenttäsäädökset. USA ostaa 300 laitetta, heti CT-laitetta, Euroopassa on Heathrow ilmoittanut, Espanja ilmoittanut, että täällä on niin kuin nyt uusien lentokenttästandardien perusteella nyt tulee niin kuin tietokonetomografian laitetilauksia. Tulee sisään. Ja sitten Kiinassa on ollut vahva tietokonetomografiamarkkina myös. Kiinan tulli ostaa paljon ja niin edelleen lentokenttien lisäksi. Eli käytännössä taisitte ohjeistaa, että DT:n liikevaihto, koko yhtiön liikevaihto kasvaa noin 15% tuossa? Ohjeistettiin, että se kasvaa noin meidän keskipitkän aikavälien kasvutavoitteen mukaisesti. Nythän Q2 oli 13%, me nähdään, että se oli niin kuin sen kasvutavoitteen mukaisesti. Että 15 plus minus jotakin on niin keskipitkän aikavälin taas kasvutavoite. Kaksinumeroinen luku. Vähintään kaksinumeroinen luku, joo. Kiinaan sitten vielä vähän tarkemmin, niin tässä nyt on siinä hirveästi epävarmuutta, miten se talous kehittyy ja miten nämä Trumpin uudet tullit mahdollisesti vaikuttaa kokonaiskysyntään, niin miten te näette tilanteen? No, meidän tuotteiden kannalta ensinnäkin, niin meidän tuotteet on jo siinä ihan Trumpin ensimmäisissä tai USAn ensimmäisissä tariffeissa sisällä. Eli nämä uudet päätökset, tai vielä jos siitä laajennetaan, niin niille ei ole vaikutusta, koska meidän tuotteet on 100%, kaikki huipputeknologiatuotteet oli siinä jo mukana siinä niin kuin ensimmäisessä tariffiaallossa. Sitten jos ajatellaan ihan Kiinan markkinoita, me nähdään, niin toisaalta kyllä niin kuin Kiina on nyt ilmoittanut, sitten taisi olla Suomen uutisissakin pääuutislähetyksessä tällä viikolla, että he satsaa aika voimakkaasti niin kuin infrastruktuuriin, ja infrastruktuurin rakentaminen Kiinassa tarkoittaa sitä, että tehdään lentokenttiä, tehdään parannetaan junaliikennettä, suurnopeusjunia, tehdään metroverkostoa kaupunkeihin, ja kaikissa näissä tarvitaan röntgenlaitteistoja. Eli läpivalaisu on käytössä kaikissa Kiinan liikenteen solmukohdissa jo tänä päivänä. Ja sitten lisänä tulee vielä se, että sitten niitä parannetaan, eli hankitaan uuden paremman teknologian laitteistoa, ja me ollaan mukana sitten vahvasti sekä siinä ihan perusjutussa että sitten parantamispuolen jutussa, ja aiotaan jatkossa myös olla.
Voisiko siis sanoa, että tämä Kiinan talouden elvyttäminen, missä todennäköisesti infraa juuri tehdään, niin on itse asiassa positiivinen teidän kysymys? Toivottavasti joo, mutta ainakin niin kuin sieltä tulee vastavoimaa sitten, jos yleisesti muuten markkina niin kuin pehmenee. Hmm. Et siinä mielessä niin kuin pitäisi olla, me nähdään ihan turvallisuusliiketoiminta ihan positiivisena. Tosin me ei neljättä neljännestä pystytty nyt sitten vielä niin kuin ohjeistamaan, kun meillä ei ole näkyvyyttä sinne asti. No, päivititte tuossa strategiaa myös nyt 2025 asti. Kerrotko siellä pääelementit ja erityisesti niitä muutoksia, mikä ehkä aikaisempaa? Joo, siis jos me ajatellaan, että meidän tämä nykyinen strategia DT 2020, niin me niin kuin päätettiin se vähän ennen kuin me listauduttiin silloin 2015 keväällä. Ja siinä niin kuin perusajatus, strateginen tavoite oli, että me ollaan johtaja tietokoneen tomografiaa ja viiva niin kuin skannaus markkinoilla. Ja johtava todella tarkoitti liikevaihdossa ykkönen. Ja me nähdään nyt, että myös sen seurauksena, että meillä on suurempi jalostus, että turva- ja teollisuuspuolen tuotteissa, että me tullaan olemaan jo, se on ihan näillä hetkillä, että me ollaan niin kuin liikevaihdossa mitattuna suurin markkinoilla. Nämä markkinat on suuruusluokkaa 600 miljoonaa, jos siihen sitten vielä lisää nämä CMOS-tasopaneelimarkkinat, niin puhutaan ehkä 700 plus vajaa 800 miljoonaa euron markkinoista vuonna 2020. Ja nyt sitten nähdään, että ei rupea liikaa tilaa sitten niin kuin ahdistamaan, niin me tarvitaan uusi niin kuin strateginen tavoite ja myös eteenpäin vuoteen 2025. Ja meidän nyt tavoite on olla kasvujohtaja koko digitaaliröntgenin ilmaisin niin kuin markkinoilla. Ja se markkina koko, me arvioidaan, että vuonna 2025 tulee olemaan noin 3 miljardia euroa. Mikä tässä on se merkittävin alue, missä te tällä hetkellä ette ole? Siis jos me ajatellaan koko sitä digitaaliröntgenmarkkinaa, niin merkittävä alue on tällainen niin kuin amorfinen tasopaneelimarkkina. Ja nyt se kuuluu niiden alueeseen, tarkoittaa varmaan, että jotain tarjontaa aiotte jossain vaiheessa sinnekin. No, se on osa sitä kokonaismarkkinaa, mutta kyllä meidän tavoitteena ollaan niin kuin kasvujohtaja. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada näistä vähintään osasta tätä markkinaa riittävästi sitten kasvuaineksia, että me pystytään olemaan se. Joo, ja se tarkoittuu sitten myöhemmin. Kiitoksia näistä kommenteista. Kiitoksia.